Eli tämä mun ja Ronin esitys perustuu viime vuoden joulukuussa julkaistuun politiikkasuositukseen. Ja tämä suositus on nimeltään Kiertotalous ponnahduslautana kohtuutalouteen, suosituksia kestävään organisoitumiseen. Ja ihan lyhyesti tästä taustasta, että miten me lähdettiin tätä tekemään. Eli me alettiin työskentelemään yhdessä marraskuussa 2022, eli 1,5 vuotta sitten. Ja Ronin tausta on kohtuutalous tutkimuksessa ja mulla sitten kiertotaloudessa. Ja mä työskentelen tosiaan väitöskirjatutkijana Tampereen yliopistossa ja Roni sitten Jyväskylän yliopistossa. Ja silloin kun me aloitettiin marraskuussa 2022, niin keskiössä oli se, että mietittiin, että miten kiertotalous suhtautuu talouskasvuun ja se näyttäytyi osin niin kuin päinvastaisena, miten talouskasvuun suhtautuu. Tämä siitäkin huolimatta, että kiertotaloudessa yksi näistä keskeisistä R:istä on reduce, mikä tarkoittaa vähentämistä, mutta usein tämä vähentämisen tavoite kiertotaloudessa jää sen talouskasvun tavoittelun jalkoihin. Ja sitten me jatkettiin tätä kirjoittamista, niin tämä talouskasvun ajatus ja se vertailu, että miten kiertotalous ja kohtuutalous siihen suhtautuu, niin se ei hävinnyt, mutta se häivyttyi vähän taustalle ja semmoiseksi pohjavireeksi koko tähän tekstiin. Sen sijaan me perehdyttiin siihen, että minkälaisia niin kuin ekologisia ja sosiaalisia kestävyyshaasteita tutkimuskirjallisuus esittää, että kiertotaloudessa on. Ja sitten kun me löydettiin tämmöisiä kestävyyshaasteita, niin me peilattiin niitä kohtuutalouskirjallisuuteen ja löydettiin tämmöisiä aika käytännöllisiä ratkaisuehdotuksia, että miten näitä kiertotalouden kestävyyshaasteita voisi lähteä ratkoa. Ja nämä ratkaisuehdotukset on tämän meidän politiikkasuosituksen suosituksia, ja ne me käydään tuossa kohta tarkemmin läpi. Eli tiivistettynä me ollaan siis tässä työssä verrattu kiertotalouskirjallisuutta ja kohtuutalouskirjallisuutta, ja halutaan tuoda esiin se, että kyseessä on yksi tulokulma näihin ekologisiin ja sosiaalisiin kestävyyshaasteisiin, ja mikä yksittäinen näkökulma ei ole niin kuin täydellinen ratkaisu aina ja kaikkialla, vaan tarvitaan semmoista moniäänisyyttä ja monenlaisia erilaisia näkökulmia. No sitten kun mietitään kiertotaloutta tarkemmin ja toteutuuko kiertotalous tällä hetkellä Suomessa, niin lyhyesti kiertotalous on siis semmoinen talousmalli, jossa tuotteet ja materiaalit kiertää mahdollisimman pitkään. Ja Suomen poliittisessa päätöksenteossa kiertotalous on vakiinnuttanut asemansa vasta aika vähän aika sitten, eli nykymuotoisena vasta ihan viime vuosina. Valtioneuvosto teki vuonna 2021 tämmöisen periaatepäätöksen kiertotalouden strategisesta ohjelmasta, ja siinä esitetään 3 tavoitetta kiertotaloudelle. Ja nämä 3 tavoitetta ne liittyy luonnonvarojen kulutukseen ja sen vähentämiseen. Tästä tavoitteesta niin siihen ei oteta huomioon esimerkiksi vientituotteiden valmistukseen käytettyjä luonnonvaroja. Toinen tavoite liittyy resurssien tuottavuuteen ja sitten 3. materiaalien kierrätysasteeseen. Ja kierrätysaste siis tarkoittaa sitä, että mikä on kierrätetyn materiaalin suhde kaikkeen käytettyyn materiaaliin. No kun kerroin, että vasta viime vuosina kiertotalous on vakiinnuttanut asemansa Suomen poliittisessa keskustelussa, niin Kiina on yksi ensimmäisiä, jossa on vakiinnutettu asema jo aikaisemmin, eli siellä on kiertotalousmainintoja jo 20 vuoden takaa, 2000-luvun alusta alkaen. Kiertotalous on nyt sellaisessa tilanteessa, että sitä on arvioitu tämmöisen kiertotalousohjelman indikaattorien avulla, niitä on 9 kappaletta, ja niiden valossa Suomen kiertotalouden tila on joko keskitasoa tai heikompi. Eli Suomi suoriutuu heikosti tai kohtuullisesti suurimmasta osasta näistä 9 mittarista. Ja kiertotalous kaipaa tällä hetkellä lisää kunnianhimoa ja poliittista ohjausta.
Mutta kuitenkaan esimerkiksi näitä 3 tavoitetta, joita kerroin, että vuonna 2021 asetettiin kiertotaloudelle, niin niitä ei mainita viime vuoden kesällä julkaistussa Orpon hallituksen ohjelmassa. Ja EU-tasolla kiertotalouteen liittyviä aloitteita on arvioitu olevan useita kymmeniä, eli tämänkään valossa niin, ja eurooppalaisittain Suomea ei voi pitää edelläkävijänä muussa kuin kiertotalouden strategisessa kehittämisessä ja tutkimus-, kehitys- ja innovointityössä. Ja yksi esimerkki on se, että näiden kiertotaloustoimialojen liikevaihto kasvoi tasaisesti vuoteen 2019 saakka, eli 4 vuotta sitten, mutta sen jälkeen se on ollut laskussa, eli viimeiset 4 vuotta. No, tällä taustalla niin Suomi tavoittelee kiertotaloudesta perustaa koko taloudelle vuoteen 2035 mennessä, eli tähän on 11 vuotta aikaa. Ja tätä silmällä pitäen on laadittu 3 tämmöistä skenaariota, joista on aika vahvasti viestittynyt viimeisten kuukausien ja viikkojen aikana. Eli nämä 3 skenaariota on perus-, kiertotaloustavoite ja hiilineutraalisuusskenaario. Tässä viimeisimmässä, eli hiilineutraalisuusskenaariossa, joka on kaikkein kunnianhimoisin ja toiveikkaan, niin siinä sanotaan, että kiertotalous ja muita toimia on lisätty vähähiilisyyskehityksen vahvistamiseksi. Ja nämä meidän suositukset nyt on niin kuin yhtiä esimerkkejä siitä, että mitä nämä muut toimet voisi olla, jotta päästään kohti tuota hiilineutraalisuusskenaariota. Haluaisitko Roni alustaa vähän kohtuutaloudesta, mitä kohtuutalous tarkoittaa, ja sitten siirrytään noihin suosituksiin? Joo, voin ehdottomasti. Toisessaan mun nimi on siis Roni Lappalainen ja olen väitöskirjatutkija Jyväskylän yliopistosta, ja sitten myös tai päivätyönä olen vihreässä eduskuntaryhmässä talouspoliittinen asiantuntija. Et sinällään tämä politiikkasuositusten tekeminen oli niin kuin mulle hyvä, kiva ja ominainen juttu, koska nämä ovat sellaisia asioita, mitä tulee päivittäin pyöriteltyä aika paljon. Mutta joo, mitä tarkoittaa kohtuutalous? Kohtuutalous, sitä voi käyttää englanniksi, siitä käytetään usein semmoista termiä kuin degrowth, eli se tarkoittaa sitä, että meidän ei pitäisi enää, tai talousjärjestelmän ei pitäisi enää perustua talouskasvulle, vaan sen sijaan talousjärjestelmän kokonaisuudessaan pitäisi jopa supistua planetaaristen rajojen sisälle. Ja tämä kohtuutalous ei ole sinällään mikään uusi käsite, että se pohjautuu, niin kuin ihan 70-luvulla alkaen on puhuttu ekologisen taloustieteen tutkimuksessa tämmöisistä niin kuin samanlaista asioista, mutta sitten tämä kohtuutalous itsessään semmoisena tutkimuksellisena tai aktivistien käsitteenä sitten syntyi 2000-luvun alussa. Mutta mä itse hahmotan kohtuutalouden ikään kuin semmoisen 3 pointin kautta. Eli ensimmäisessä kohtuutalous on kritiikki tätä nykyistä talousjärjestelmää kohtaan. Et se kritisoi sitä, että nykyinen talousjärjestelmä ei ota tarpeeksi hyvin huomioon ilmastokriisiä, luontokatoa, vaikka globaalin etelä- ja globaalisen pohjoisen välistä epätasa-arvoa. Kaikki tämmöisiä asioita, että se kritisoi tätä meidän nykyistä talousjärjestelmää. Sitten toiseksi kohtuutalous, tai ehkä tässä kohtaa just se degrowth sopii hyvin, kuvaa sitä matkaa siitä nykyisestä taloudesta sinne talouteen, mitä me yritettäisiin tavoitella, ja jonkunnäköisen niin kuin parempaa talousjärjestelmää. Se on se matka, mitä pitkin edetään. Ja sitten viimeiseksi kohtuutalous on se päätepiste, mihin me yritetään saapua. Eli kohtuutalous voisi tarkoittaa jotenkin sillä tavalla, että talous on näiden meidän ekologisten rajojen sisällä toimii, mutta sitten samaan aikaan myös sen sosiaalisen minimitason yläpuolella, että kaikkien tarpeet täytetään ja kaikki voi siellä taloudessa hyvin. Jotenkin tällä tavalla minä määrittelisin kohtuutalouden. Joo, jatkaanko me tästä heti suoraan vaan? Jatka vaan. Joo, no niin, joo.
Ja sitten me ollaan tosissaan jaoteltu vähän nämä meidän niin kuin politiikkasuositukset kahteen tämmöiseen vähän isompaan kokonaisuuteen. Ja eka on tämä, että vähennetään tuotantoa ja kulutusta. Ja kuten tuossa slaidilla sanotaan, niin siinä kiertotaloudessa näiden uusien luonnonvarojen ja tuotteiden kulutuksen vähentämiseen kannustaa esimerkiksi jakamalla ja vuokraamalla siirtymällä palveluiden kulutukseen ja käyttämällä tuotteet mahdollisimman pitkään. Ja tämä on niin kuin kaikki hyvä juttu ja todella jees, ja näin pitääkin tehdä. Mutta sitten talouskasvun tavoittelu, niin se tekee siitä tuotteiden kulutuksen absoluuttisesta vähentämisestä käytännössä aika vaikeaa. Eli absoluuttisella vähentämisellä tarkoittaa sitä, että niin kuin aidosti vähennetään vaikka resurssien käyttöä, että ei ainoastaan suhteellisesti suhteessa siihen, että kun se talous kasvaa. Ja tätä talouskasvun problematiikkaa, niin tätä voi havainnoida semmoisen irtikytkennän käsitteen avulla. Eli irtikytkentä tarkoittaa sitä, että kun talous kasvaa, niin sitten ympäristöhaitat tulisi siinä alaspäin. Ja tässä on just tärkeää puhua siitä, että on toisaalta absoluuttista irtikytkentää ja suhteellista irtikytkentää. Et suhteellinen tarkoittaa sitä, että talous kasvaa, mutta sitten ne ympäristöhaitat kasvaa vaan vähän hitaammin. Mutta sitten tarkoittaa sitä absoluuttista irtikytkentää, että se talous tai ympäristöhaitat aidosti menee alaspäin kohti nollaa. Ja tätähän on tapahtunut esimerkiksi vaikka hiilidioksidipäästöjen kohdalla Suomessa ja muissa myös rikkaissa valtioissa, Pohjoismaissa. Mutta sitten tässä kohtaa haasteena on materiaalin käyttö, mikä on just vaikka kiertotalouden kannalta se tosi olennainen kysymys. Että siinä materiaalien käytössä ei oikeastaan onnistuttu saavuttamaan vielä minkäännäköistä irtikytkentää, ja globaalisti varsinkaan se on ollut tosi vaikeaa. Ja joo, tämä on sen kiertotalouden kannalta aika olennainen juttu. Ja sitten me ollaan jaoteltu vähän tämmöisiä yksittäisiä politiikkasuosituksia, että mitä nyt pitäisi politiikassa päättää, jotta meidän olisi helpompi päästä tähän niin kuin kohtuutalouden periaatteiden mukaan toimivaan kiertotalouteen. Ja tuossa kun vähän noita äsken lueskelin, niin nämä on myös semmoisia, mitkä niin kuin ihan yksittäiset yrityksetkin tai yksittäiset yritysjohtajat voi hyvin mun mielestä ottaa oman yrityksensä toimintaa. Osa on semmoisia, että tässä niin kuin vähän helpottaa se, jos eka tehdään politiikassa jotain päätöksiä näiden eteen, mutta ihan hyvin näitä voisi nyt jo muutamia ottaa käyttöön. Mutta me käydään seuraavaksi vähän tarkemmin läpi. Eka me havaittiin semmoinen, että meidän pitäisi tavoitella resurssien kohtuullista käyttöä pelkän tuottavuuden kasvattamisen sijaan. Ja tässä se, minkä takia näin pitäisi tehdä, on, että tuottavuuden kasvattaminen johtaa usein semmoiseen asiaan kuin Jevonsin paradoksi tai rebound-efekti. Se tarkoittaa sitä, että kun lisätään jonkun resurssin tuottavuutta, niin sitten usein käy niin, että sitä käytetään myös lisää. Esimerkiksi vaikka autot on tästä aika hyvä esimerkki, että nykyään, jos vertaa vaikka joskus 1900-luvun alkuun, niin autoja pystyy tekemään tosi helposti, tosi vähillä resursseilla, tosi paljon tehokkaammin. Mutta sitten niitä on myös halvempi tehdä, ja nyt niitä autoja on vaan ihan älyttömästi enemmän maapallolla. Niin tämä on vähän semmoinen niin kuin Jevonsin paradoksi. Ja sen takia kohtuutalouden tutkimuksessa sanotaan, että meidän pitää myös aidosti kohtuullistaa niiden resurssien käyttöä. Että se pelkkä tuottavuuden kasvattaminen, mikä on siinä kiertotaloudessa aika olennainen, ei riitä. Jep. Ja sitten seuraava pointti, että meidän pitäisi keskittyä tuon BKT:n sijaan ekologisiin reunaehtoihin. Että tällä hetkellä meidän poliittista päätöksentekoa ja talouspoliittista päätöksentekoa niin kuin leimaa aika vahvasti se, että me yritetään kasvattaa jotain BKT:tä. Ja BKT on semmoinen mittari, joka keksittiin 1900-luvun alussa, ja sen ei missään vaiheessa ollutkaan tarkoitus olla mikään politiikkaa kaiken kattavasti ohjaava mittari. Et silloinkin sen BKT:n keksijä sanoi, että itse asiassa tämä BKT ei kuvasta vaikka hyvinvointia kovin hyvin. Et se on vain niin tämmöinen aika hyvä taloudellinen mittari, jolla pystytään kuvaamaan sitä, että kuinka paljon tuotetaan ja kulutetaan tavaraa ja palveluja, mutta sitten sitä ei saisi niinku sekoittaa semmoiseksi kaikkea ohjaavaksi mittariksi. Niin sen sijaan meidän mielestä pitäisi keskittyä enemmän vaikka niihin ekologisiin reunaehtoihin, että miten saadaan sitä taloutta niin kuin mahdutettua niiden planetaaristen rajojen sisällä. Ja sitten tästä juontuukin tuo kolmas
kolmas pointti aika hyvin, että meidän pitäisi erityisesti keskittyä materiaalin käytön määrään. Sen lisäksi, että yritetään kasvattaa sitä kiertotalousastetta. Ja tämä on tärkeä erityisesti vaikka luontokadon kannalta. Että jos miettii semmoisia että mitkä asiat vaikuttaa luontokatoon erityisesti, niin iso juttu on se, että miten me käytetään maa-alaa, eli maankäyttö, sekä sitten suora luonnonvarojen hyödyntäminen. Niin sen takia kohtuutaloudessa sanotaan, että erityisesti tämä materiaalin käyttö pitäisi olla semmoinen mittari, mitä seurataan. Ja mun mielestä tätä esimerkiksi pystyy niin yksittäisissä yrityksissäkin jo tuomaan osaksi sinne päätöksentekoa, että ei mietittäisi esimerkiksi pelkästään sitä yrityksen hiilidioksidijalanjälkeen, vaan myös tätä, että kuinka paljon käytetään materiaalia. Ja voidaan mennä seuraavalle slaidille. Ja sitten vähän tämmöisiä toisenlaisia ehdotuksia. Yksi, mikä kohtuutaloudesta nousee tosi usein, on tämä, että pitäisi tehdä vähemmän töitä. Ja me ollaan tämä muotoiltu tämmöiseen muotoon, että voitaisiin toteuttaa vaikka meidän laaja 4 päivän työviikkokokeilu. Ja tämä johtuu ihan siitä, että jos ei enää tavoitella sitä talouskasvua, niin silloin se myös tarkoittaa luultavasti sitä, että ei ole ehkä ihan niin paljon töitä kaikille. Ja sitten työttömyys on kuitenkin sellainen asia, mikä voi olla haastava semmoisen yleisen sosiaalisen koheesion kannalta. Niin siksi olisi tärkeää, että sitä työtä jakaantuisi ihmiselle tasaisemmin. Ja siksi voitaisiin siirtyä tämmöiseen vaikka 4 päivän työviikkoon. Ja tämä on hyvä esimerkiksi vaikka kaikkien mielenterveyskriisiä ja kaikkien tämmöistenkin kannalta. Ja sitten, miten tämä kytkeytyy vielä tuohon kiertotalouteen erityisesti, niin sitten kun ihmisille jäisi enemmän aikaa vapaa-ajalle, niin pystyisi paremmin vaikka huolehtia siitä, että ne omat tavarat ja tämmöiset, niitä pystyisi korjaamaan, kierrättämään paljon paremmin. Sitten seuraava politiikkasuositus on, että meidän pitäisi karsia tämmöisten vaikeasti kierrätettävien ja resurssiintensiivisten tuotteiden ja palveluiden kulutusta ihan tämmöisillä absoluuttisilla kielloilla sekä verouudistuksilla. Et poliittisessa päätöksenteossa pystyy hyvin tekemään kaikenlaisia veroinstrumentteja, esimerkiksi vaikka kiertotalouden kannalta, vaikka maa-ainesvero tai sitten maankäytön muutosmaksu. Nämä ovat tosi tärkeitä, mitkä kannustaisivat siihen, että yritysten on järkevämpää kierrättää, kun ottaa sieltä maasta niitä neitseellisiä materiaaleja. Mutta sitten on muutamia juttuja, missä ihan tarvittaisiin myös niitä niinku kieltoja, että vaikka jotkut todella lyhyet lennot tai yksityisten lentokoneiden käyttö, niin tämmöisiin asioihin ei oikein kiertotaloudelle pysty sitten niin vaikuttamaan, niin siksi näihin tarvittaisiin myös politiikassa ihan semmoisia niinku absoluuttisia kieltoja. Ja sitten yksi, mitä voitaisiin tehdä, olisi se, että rajoitettaisiin mainontaa, koska mainonta tällä hetkellä normalisoi sitä ylikulutusta, mitä on sitten tosi vaikea sen kiertotaloudenkin avulla pelkästään vähentää. Niin sen takia pitäisi myös rajoittaa sitä, että ei kulutettaisi niin paljon. Ja tämäkin on sellainen asia, mikä ehdottomasti voisi tulla sieltä niin politiikasta yrityksille, koska jos yksittäinen yritys vaan rajoittaisi mainontaa, niin se voisi olla aika haastava temppu. Mutta sitten jos se olisi kaikille tasainen pelikenttä, niin sitten se olisi, toimisi paljon paremmin. Ja sitten vielä 2 pointtia, sitten pääsee Heta kertoa vielä lisää. Mutta yksi, mihin voitaisiin kannustaa, olisi se, että olisi enemmän tämmöisiä yhteisötalouden yrityksiä. Et tällä hetkellä meillä on yhteiskunnassa aika normi se, että se on se osakeyhtiö on aika lailla se yritysmuoto, mitä lähtökohtaisesti perustetaan. Mutta sitten osakeyhtiössä on aina se, että siinä on niinku tarkoituksena tavoitella voittoa. Niin sitten jos meillä olisi vähän erilaisia yritysmuotoja lisää, vaikka just osuuskuntia, pieniä osuuskuntia, niin sitten olisi helpompi ehkä sen yrityksenkin aidosti tehdä niin tuotteita ja palveluita vain niiden asiakkaiden tarpeisiin, eikä se yrityksen kasvu vaikka olisi se, niin mitä tavoitellaan kaikkein eniten. Ja sitten viimeinen pointti olisi tämmöinen, että pitäisi puuttua noiden tuotteiden suunniteltuun vanhentamiseen vähän hanakammin. Että tällä hetkellä monet tuotteet on suunniteltu niin, että ne menee tahalleen rikki tietyn ajan jälkeen, jotta sitten ihmiset joutuu ostamaan uusia tuotteita, niin tähän voisi niin kuin lainsäädännön keinoin puuttua, että tämä ei olisi enää mahdollista. Ja sitten se myös helpottaisi sitä, että ne yritykset, jotka aidosti tekee niitä vastuullisia tuotteita, niin niilläkin olisi sitten helpompi saada niiden omia tuotteita markkinoille ja ei joutuisi kilpailemaan tämmöistä suunniteltua vanhentamista vastaan. Jes, Heta voi jatkaa siitä. Yes, kiitos Roni. Eli tosiaan tässä politiikka
suosituksessa tai julkaisussa, niin me ollaan jaettu nämä suositukset kahden alaotsikon alle. Eli ensin Roni käsitteli tämän vähennetään tuotantoa ja kulutusta, sitä koskevat suositukset. Ja nyt siirrytään sitten tähän viimeiseen, eli toiseen. Lisätään yhdenvertaisuutta ja yhteiskunnallista aktiivisuutta ja sitä koskeviin politiikkasuosituksiin. Ja tässä tekstissä on tämmöiset virkkeet, että kiertotalous asettaa etusijalle taloudellisen ja ekologisen kestävyyden. Sen sijaan sosiaalisen kestävyyden yhteys kiertotalouteen on marginaalissa. Sosiaalinen oikeudenmukaisuus on paitsi välttämätöntä, myös käytännöllistä, sillä kestävyyttä tavoittelevat toimet herättävät vastustusta, mikäli ne eivät ole inhimillisiä ja sosiaalisesti oikeudenmukaisia. Ja tästä viimeisestä virkkeestä nyt ehkä, jos jonkun yhteyden vetää tähän meillä käsillä olevaan aikaan, niin jos ajattelee vaikka näitä lakkotilanteita, niin sehän on hyvä esimerkki siitä, että niin kuin esimerkiksi tästä taloudellista kestävyyttä tavoittelevat toimet, niin niiden täytyy olla myös inhimillisiä ja sosiaalisesti oikeudenmukaisia tai semmoiseksi koettuja asioita. Kohtuutalousajattelussa korostetaan kiertotalouden sijaan tätä sosiaalista ulottuvuutta ja esitetään kritiikkiä, aiheellistakin kritiikkiä sosiaalista eriarvoisuutta kohtaan. On kasvavaa taloudellista eriarvoisuutta, köyhyyttä, työttömyyttä ja näiden vuoksi tämä meidän nykyinen talousjärjestelmä niin ei ole sosiaalisesti kestävä. Meidän nykyisessä talousjärjestelmässä talous on keskittynyt harvoille ja samaan aikaan osa meidän ihmiskunnasta niin ei pysty tyydyttämään perustarpeita. Ja näiltä pohjilta me lähdettiin tekemään suosituksia perustuen sitten kohtuutalouskirjallisuuteen. Ja tässä on kaikki meidän suositukset koskien tätä yhdenvertaisuuden ja yhteiskunnallisen aktiivisuuden lisäämistä koskien. Ensimmäinen on se, että me tarkastellaan kriittisesti, missä materiaalien hankinta tehdään ja kuka siitä hyötyy. Ja tämän pointtina on nostaa esille, niin kuin Ronikin tuossa alussa jo sanoi, tämän globaalin pohjoisen ja globaalin etelän välisen epätasa-arvoisen suhteen. Eli tehdään se näkyväksi. Perinteisesti globaalilla pohjoisella on ollut suurin vaikutus näiden ympäristökriisien taustalla, ja globaali pohjoinen on myös hyötynyt kaikkein eniten tästä talouskasvusta. Eli halutaan tuoda esille sitä eriarvoisuutta. Toinen kohta on, että tänä tasa-arvopäivänä niin edistetään sukupuolten välistä tasa-arvoa ja lisätään naisten osallistumista. Kiertotalouskirjallisuus pysyy aika hiljaa tasa-arvoa koskevissa kysymyksissä, kun sitten vertaa esimerkiksi kohtuutalouskirjallisuuteen, niin tämä on hyvin keskeinen. Korjaa Roni, jos on väärässä, mutta on keskeinen teema siellä. Se, miten tasa-arvoa voisi lisätä työmarkkinoilla, on yhteisötalous, eli tämän yhteisötalouden luomien työpaikkojen ja sen tarjoamien esimerkiksi sosiaalipalveluiden avulla voidaan lisätä naisten asemaa ja mahdollisuuksia työmarkkinoilla. Kolmas kohta on se, että uudistetaan sosiaaliturvaa kohti perustuloon pohjautuvaa järjestelmää. Perustulo on myös kohtuutalouskirjallisuudessa hyvin näkyvä teema. Tässä meidän politiikkasuosituksessa me ei oteta esille sitä, että miten perustuloon pohjautuva järjestelmä tulisi toteuttaa. Sitä voidaan tarkastella siitä näkökulmasta, että millaisia tavoitteita sille asetetaan, miten se käytännössä toteutuu ja minkälaisia tuloksia sillä saavutetaan. Mutta lähinnä tarkoitus on tuoda esille sitä, että tuetaan myös heikompiosaisia yhteiskunnassa. Ja sitten että nämä rakenteelliset uudistukset, joita esimerkiksi talouden uudistamisella tavoitetaan ja niin kuin mitä siitä seuraa, niin ne ei osu kaikkein voimakkaimmin niin kuin heikompiosaisiin. Neljäs kohta on, että lisätään resursseja jatkuvaan oppimiseen ja uudelleenkouluttautumiseen. Tästä oikeastaan aasinsiltana tuohon edelliseen, että
kun taloutta uudistetaan, niin ne osaamistarpeet muuttuu, jolloin tarvitaan uudenlaista osaamista. Ja kun esimerkiksi tämmöisiä toimialoja, jotka on vaikka ympäristölle kestämättömiä, ajetaan alas ja uudenlaista liiketoimintaa syntyy, niin näiden väliin syntyy tilanne, jossa on harjoiteltava uusia taitoja ja opittava uusia asioita. Yksi keino, miten voidaan tukea jatkuvaa oppimista ja uudelleenkouluttautumista, on tässä meidän politiikkasuosituksessa nostettu esiin esimerkiksi aikuiskoulutustuki, jonka tilanteesta moni varmasti tietää. Sitten toiseksi viimeinen suositus, jolla lisätään yhdenvertaisuutta ja yhteiskunnallista aktiivisuutta, on se, että luodaan, vahvistetaan ja ylläpidetään kansalaisten yhteiskunnallista aktiivisuutta. Ja kiertotaloudessa on niin kuin tutkitusti se on hyvä ja hedelmällinen alusta aktiiviselle toiminnalle, mutta kohtuutaloudessa nostetaan esille sitä, että kaikilla on mahdollisuus sanoa sanottavansa, saada äänensä kuuluviin ja niin kuin tuoda esille näkemyksensä siitä, että miten talous toimii. Ja tässä meidän politiikkasuosituksessa tämän suosituksen osalta esimerkiksi sanotaan, että Suomessa yhteiskunnallisen aktiivisuuden tukeminen on keskeistä, sillä se on OECD:n keskiarvoa heikompi. Ja osa kansalaista ei tiedä, miten ja mihin asioihin on mahdollista osallistua ja vaikuttaa. Viimeinen suositus on se, että mitataan marginaalisten sidosryhmien. Tässä me ollaan nostettu esille esimerkiksi nuoret, ikääntyneet, pitkäaikaistyöttömät, maahanmuuttajataustaiset ja vammaiset ihmiset. Niin miten näiden sidosryhmien sosiaalista osallisuutta valtakunnallisella ja kunnallisella tasolla voidaan vahvistaa ja miten sitä voidaan mitata erilaisin mittarein. Ja tässä me esimerkkinä ollaan otettu taas tämä yhteisötalous ja osuuskuntatoiminta. Eli osuuskunnat on tämmöisiä vakiintuneita esimerkkinä hyviä esimerkkejä yhteisötalouden toimintamalleista, jolla on pitkät taustat siitä, että niissä otetaan huomioon tämmöiset sosiaaliset näkökulmat taloudellisen kestävyyden rinnalla ja jopa ohi. Esitys oli tässä. Kiitos paljon kuuntelemisesta, ellei Roni halua lisätä tässä kohtaa jotain. Ei ole lisättävää. Voidaan varmaan, jos on mitään kysymyksiä, niin mielellään vastataan niihin. Jep. Mahtavaa. Kiitos Heta ja kiitos Roni. Tuleeko yleisöstä jotain kysymyksiä? Voi kirjoittaa chattiin tai nostaa käden. Mulla on mielessä kyllä ainakin yksi. Alright, koska on ilmeisesti hiljaista, niin mä voisin kysästä, koska tämä on sellainen aihe, jota mun työssä aika paljon myöskin pohditaan, eli on tämmöisessä kansainvälisessä ilmastojärjestössä töissä ja siellä sitten rakennetun ympäristön parissa. Ja siellä paljon mietitään nyt, että miten tämmöistä niin kuin, kohtuullisuuden näkökulmaa sitten toimintaan voitaisiin ottaa. Niin mua kiinnostaisi kuulla, teillä on vahva politiikkafokus ja teidän raporttikin oli nimenomaan politiikkasuosituksia. Niin miten te näettekö siellä niin kuin poliittisessa keskustelussa tällaisia edunvalvontajärjestöjä tai elinkeinoelämän edustajia osallistumassa tällaiseen keskusteluun, vai onko tämä enemmän vielä sellaista yhteiskuntatieteilijöiden ja poliitikkojen välistä keskustelua? Mä voin vaikka aloittaa tästä. No, omassa työssäni sekä myös niin kuin näiden tutkimusten yhteydessä, niin pakko sanoa, että aika vähän ehkä sitä keskustelua vielä käydään tähän kohtuullisuuteen liittyen, että kyllä se aika paljon on siellä just aktivistien ja kansalaisjärjestöjen ja erilaisten tutkijoiden niin kuin toiminnassa erityisesti, että ehkä tässä on myös tämä niin kuin
poliittinen ilmapiiri ei ole ehkä kovin salliva tällä hetkellä semmoiselle, että vaikka niin haettaisiin jotain uusi talousjärjestelmää, jotain uusia tuulia, koska taloudella menee niin kuin heikosti, jos mietitään niin kuin perus niin kuin semmoista valtavirta taloustieteen näkemysten kautta, niin siksi ehkä on vähän vaikea tällä hetkellä tuodakin tämmöisiä kohtuutalouden näkökulmia sinne, mutta niitä ehdottomasti kaivataan, ja jos joku niitä sinne tuo, niin se on superhyvä juttu. Ja onhan myös vaikka Suomen luonnonsuojeluliitto tuli semmoinen kohtuutalous pitkään rapsa vähän aikaa sitten, että niin kuin kyllä sitä käydään, mutta keskustelua varmasti pitäisi käydä vielä enemmänkin ja tuoda just niin kuin poliitikkojen tietoisuuteen lisää näitä juttuja. Joo, Roni on paras vastaan tähän kysymykseen, mutta mä vastaan näin, että missä mä näen sitä keskustelua, niin mä siis toimin tosiaan väitöskirjatutkijana Tampereen yliopistossa, opetan kursseilla ja opiskelijoiden keskuudessa on tosi iso kiinnostus näitä asioita kohtaan. Se on ehkä semmoinen, niin kuin, missä sitä keskustelua eniten näkee, että sitten muilla kentillä ei ehkä niinkään. Ja Suomessahan toimii siis tämmöinen kohtuusliike, joka on Joensuun seudulla tosi niin kuin, aktiivinen, mutta se ei ole ihan niin aktiivinen sit muilla seuduilla. Mutta tämmöistä kansalaistoimintaa sen suhteen on. Joo, ja ehkä voi vielä tähän lisätä, että ihan vaan tämmöistä omaa reflektioa, että se voi olla välillä vaikea tuoda semmoiseen niin kuin päivän politiikan keskusteluihin tai vaikka yritystenkin niin kuin keskusteluihin näitä asioita, koska se vaatii vähän semmoisen niin kuin hypyn siinä omassa ajattelussa aika monen asian eteen, jotta niitä on helpompi ottaa, että koska tässä niin kuin, tai just tässä meidän artikkelissa pyrittiin just tarttumaan sen haasteeseen, että no mitä voisi olla ne konkreettiset keinot, millä näitä asioita voitaisiin edistää. Että se usein kariutuu sitten semmoisia, että sanotaan, että no ei näin voida tehdä, koska tämä asia ja koska tämähän on se, miten niin kuin on realiteetti tällä hetkellä. Niin siksi voi olla vaikeaa, että jotenkin pitäisi niin kuin uskaltaa hypätä muutaman askeleen eteenpäin. Että jos me saataisiin muuttaa tätä systeemiä jotenkin, niin miltä se sitten näyttäisi. Niin se voi olla myös se haaste, että minkä takia nämä ei niin helposti nouse sitten kuitenkaan keskusteluun. Joo, ja siis toi oli tosi hyvä pointti, ja tuli tuosta mieleen, että se, että minkä takia se koetaan vaikeana, niin monesti juontaa juurensa siihen, että vaikka taloutta pidetään niin kuin luonnonlakimaisena asiana, että se on niin kuin se on, ja pulinat pois, että ei niin kuin suhtauduta siihen niin, että se on niin kuin järjestelmä tai systeemi, jota on mahdollista muuttaa. Joo, totta. Kiitos. Chatti oli tullut yksi kysymys, että onko kohtuutaloudessa jotain konkreettisia karkeita numeerisia tavoitteita, tai kuten ilmastopäästöissä on tämä hiilidioksidia per henkilö? No, mun tietääkseni ei semmoisia suoria, että just niin kuin ne kohtuutaloudessakin niin kuin varmasti lainataan just näitä niin kuin sieltä enemmän ympäristötieteiden tai sitä kautta tulevia tavoitteita, just tämä vaikka, että mikä olisi henkilön semmoinen hyvä hiilijalanjälki vuosittain, tai sitten, että mitkä olisi ne, kuinka paljon voidaan päästää hiilidioksidin ilmaan, jotta pysytään vielä siinä vaikka siinä 1,5 asteen tai 2 asteen tavoitteissa, että enemmänkin niitä lainataan sieltä. Mutta sitten on tutkimusta tällä hetkellä tehdään semmoisista niin kuin vähän kokonaisvaltaisemmista mittaristoissa, jossa just hyödynnetään sitä Johan Rockströmin ja sen tutkimusryhmän Stockholm Resilience Centerin sitä ekologista tai planetaaristen rajojen sitä niin kuin Donitsi-malli. Joo, just sitä. Yep. Sitä hyödynnettäisiin sitten semmoisten niin kuin konkreettisten niin kuin tavoitteiden asettamisessa. Mutta sitä tutkimusta tehdään tällä hetkellä, että ei ole ehkä vielä suoraan semmoista kovin helppoa, mitä voisi niin kuin sanoa tai minkä voisi ottaa suoraan käyttöön. Mutta on niin kuin tosi tärkeä pointti, että tämmöiset konkreettiset numeeriset tavoitteet, mitä kohti edetään, niin ne on kyllä tärkeitä. Niinpä, ja tulee ainakin sellainen ajatus, että yrityksissä ehkä, mitä voisi ainakin helposti alkaa tekemään, niin on tietysti materiaalimäärien ja virtojen tarkempi analyysi, että ymmärtää paremmin, mitä materiaaleja tulee ja mistä ne tulee, niin sehän on ensimmäinen konkreettinen askel.
Hyvä. Tuleeko vielä yleisesti jotain kysymyksiä? No, täällä Helkalle tuli mieleen, hei, nyt kun vastasit, tai tuon materiaalivirrat mainitsit, niin miten sitten nyt kun tuli tämä uusi direktiivi on menossa niin kuin EU-alueella, tämä, onko se nyt yritysvastuu vai yhteiskuntavastuu? Yritysvastuudirektiivi. Ja siinähän alihankintaketjut, jotka liittyy sitten ihmisoikeuksiin ja tasa-arvoisuuteen ja näihinkin teemoihin, niin, ja siinähän määritellään, katsotaan nimenomaan myös materiaalivirtoja. Onko siitä tulevasta direktiivistä, mikä on mahdollinen vaikutus tähän raamitukseen, mitä olette tässä esitellyt? No, voin ainakin se on varmasti niin kuin oikein hyvä askel just tähänkin suuntaan, mitä myöskin tässä yritetään ajaa, että just tulisi sellaista sääntelyä, joka helpottaisi sen, että yritysten ei vaikka sen kilpailuiden edun hakemisen kautta tarvitsisi tehdä jotain ympäristön pilaamista tai ihmisoikeuksien polkemista, että olisi niin kuin selkeämmät ne raamit, että miten pitää tehdä. Että kyllä niin kuin just tämän yritysvastuudirektiivin kaltaisia aloitteita tarvitaan vaan lisää ja niiden pitää olla koko ajan tiukempia. Joo, ja mikäli mä en tunne siis yritysvastuudirektiiviä juurta jaksain ja perinpohjaisesti, mulla on se käsitys, että se koskee vain hyvin suuria yrityksiä. Et siinä se ne toimenpiteet ja käytännöt rajautus niihin hyvin suuriin yrityksiin. Ja sitten taas Suomessahan on tosi merkittävä valta ja voima ja volyymi PK-sektorilla, että en rajaisi sitä kuitenkaan niiden kohtuutaloustoimien ulkopuolelle. Mahtavaa. Hei, kiitos Roni ja kiitos Heta tosi paljon. Tässä on kyllä iso pähkinä purtavaksi, eikä ihan hetkessä ratkea tämä haaste, mutta tärkeiden asioiden äärellä. Koska en nyt näe muita kysymyksiä enkä käsiä, niin me varmaan voidaan pikkuhiljaa sitten lopettaa tämä osuus tähän. Ja kiitos vielä paljon YJ:n ja kaikkien puolesta. Ja toivon, että tallennekin onnistuu, niin laitan linkin sitten siihen kaikille. Kiitos, että saatiin tulla ja kiitos Helka, että laitoit tuon tiedon tuonne chattiin näistä yrityksen kokoluokista ja muista. Kiitos. Joo, kiitos munkin puolesta. Oli tosi hauska esitellä tätä ja jos on mitään kysymyksiä jälkikäteen tulee mieleen, niin saa kyllä olla yhteydessä. Ei muuta kuin hyvää kokousta teille loppuiltaan.